ja tehdä sitä laajemmin, niin se osaamisen kehittäminen on sitten se välittävä linkki tästä tutkimustiedosta ja kehittämistyön tuloksista siihen asiakkaan kohtaamiseen. Se tuli täällä jo jossakin puheenvuorossa aikaisemminkin esille. Eli sitä varten sitä tarvitaan. Sitten siinä alkuvaiheessa tein tämmöisen valtakunnallisen osaamistarvekartoituksen, ja siellä osaamistarpeeksi nousi erityisesti rahapeliongelmien syntyä ja seurauksia koskeva tieto, sitten tämä tunnistaminen ja varhainen tukeminen, joka nousee yleensä aina kaikissa näissä osaamistarvetta selvittävissä tutkimuksissa. Sitten silloin nousi kovasti tuo palvelujen tuntemus. Eli nyt jos ajattelen tätä tilannetta, niin ei ehkä enää niin paljon kuin silloin, koska silloin ajatus oli se, että olisipa joku paikka, johon voisin nämä kaikki ohjata. Ja nyt enemmän jo otetaan vastuuta sitä, että me itsekin voimme tehdä tätä työtä. Ja sitten nousi myös tämä tietämys muista peliongelmista kuin rahapeliongelmista, eli digipelaaminen. Me lähdimme sitten työstämään verkkokoulutusta, ja meillä oli sen takana tietyt periaatteet ja valinnat, että miksi päädyimme tällaiseen tuotteeseen, ja näitä kriteereitä on nyt tuossa sitten avattu. Eli ilman muuta ajattelimme sitä, että aluksi panostetaan laajaan perusosaamiseen ja sitten jatkossa myös syventävää menetelmäkoulutusta tuotetaan. Sitten tämä monikäyttöisyys oli yksi semmoinen iso periaate ja toisaalta myös hyvin haastava, koska haluttiin tuottaa semmoisia koulutustuotteita, joissa se koulutustuote muuntautuu ja soveltuu eri alojen, koulutusalojen, työalojen haasteisiin, eri koulutusmuotoihin, ja sitten sitä moduloitiin, eli pystytään joustavasti käyttämään. Sitten myös tämä yhteensovittaminen muun koulutuksen kanssa on semmoinen tärkeä kriteeri, että jo silloin oli sitten hankkeita, joissa oli monen tyyppistä koulutusta, sitten eri toimijat, A-klinikkasäätiö, Sininauhaliitto ja varmasti monet muutkin, nyt en kaikkia tässä ryhdy luettelemaan, niin omissa kehittämistöissään tuottivat koulutusta ja kaikkien tämän kanssa THL sitten yhteensovitti tätä tuotantoaan. Laadun varmistus eri vaiheissa, jatkokehitys. Esimerkiksi silloin kun aloitettiin tätä koulutusta, niin rahapelaaminen oli sallittua 15-vuotiaille. Yhtäkään peliä ei ollut netissä, oli aivan eri tilanne. Että tuntuu niin kuin hassulta ajatellakin sitä nyt, että miten se olikaan niin erilaista. Ja monta muutakin asiaa on muuttunut sen jälkeen, ja rahapeliyhtiöiden fuusiosta nyt ei varmasti, en mä tiedä unelmoitiinkokaan, mutta ei ainakaan ollut esillä. Ja sitten tämmöinen tärkeä asia oli tässä koulutuksen järjestämismallissa, että siinä päädyttiin siihen, että järjestetään se jo olemassa olevan valtakunnallisen verkoston kautta, eli oppilaitokset, ammatilliset oppilaitokset, ammattikorkeat, yliopistot. Ja sitten meillä oli vielä yksi tärkeä periaate, eli yhteistyö, että THL ei yksinään tätä asiaa hoida, vaan yhteistyössä eri toimijoiden kanssa. Ja se tapahtui kaikissa eri vaiheissa, sisällöntuotannossa, teknisessä tuessa, ylläpidossa, koulutuksen järjestämisessä, yhteistyökumppaneiden, THL-tutkijoiden, kehittäjien kanssa ja sitten tosiaan nämä koulutusorganisaatiot. Tässä on kuva ihan näistä ensivaiheen aherruksista, kun ensimmäistä verkkokurssia rahapeliongelmien ehkäisy ja hoito, sen sisältöä tuossa ideoitiin. Paikallakin on henkilöitä ja siinä on ainakin yhteistyökumppaneita Sininauhaliitto, Peluuri, Mediamylly ja A-klinikkasäätiö paikalla. Mitä sitten olemme tuottaneet? No, perusosaamisen osalta erilaajuisia verkkokursseja. Mä en niitä ryhdy luettelemaan, koska te löydätte ne tästä kausikertomuksesta. Sitten nyt viimeisimpiä tuotteita on tämä pelihaittojen ehkäisyn itseopiskeluaineisto. Koulutustilaisuuksia on aina tarpeen mukaan tehty.
ja syventävään osaamiseen on nyt sitten aivan viime metreillä, tai se on vielä voi sanoa tuotannossa, on tämä rahapeliriippuvuushallintaan menetelmäkoulutus, joka perustuu saman nimiseen hoitomalliin, jota Sari Castrén kumppaneinen on ollut kehittämässä. Kouluttaja, koulutus ja tuki on sitten yksi osa tätä työtä. Verkkokurssien opettajille on sisällöllistä koulutusta järjestetty ja sitten taas menetelmäkoulutuksen opettajille täsmäkoulutusta. Ja tuosta koulutuksen järjestämismallista jo mainitsinkin. Tuossa näette kartalla, että missä verkkokursseja, näitä rahapeliaiheisia verkkokursseja on tähän mennessä, tai sanotaan 2009-2015 välillä järjestetty, noin 50, ja siellä on eri puolilla Suomea, joillakin paikkakunnilla on niin kuin useammankin koulutusorganisaation toimesta näitä toteutettu. Verkkokursseille osallistujat tuona samaisena aikana, heitä on ollut noin 800 henkilöä. Mä en ole nyt ihan viime aikoina katsonut, että minkä laajuisia, mutta pari vuotta sitten kun katsoin, niin keskimäärin ehkä noin 4 opintopistettä laajoja nämä kurssit olivat, mitä on käyty. Täydennyskoulutuksiin noin 500 ja tutkintoon johtavan koulutuksen osana on ollut noin 300 osallistujaa. Ja tässä nyt näkyy tuo trendi vähitellen, että tutkintokoulutuksen osana tämä verkkokurssit tai niiden osat niin kuin yhä vaan enenevät. Ja aika paljon on sitten noita koulutusorganisaatioitakin, joiden kanssa on tehty yhteistyötä, ammattikorkeakouluja siellä eniten, sitten ammatillisia oppilaitoksia ja Jyväskylän yliopisto on tässä kunnostautunut. Heillä taitaa olla nyt jo 4. kurssi menossa siellä sosiaalityön syventävissä vaihtoehtoisissa opinnoissa. Ja sitten myös YTHS ja Terveystalo ovat kovasti kouluttaneet. Noin 50 opettajaa on kouluttautunut ja hehän tekevät, eivät välttämättä järjestä aina kokonaisia verkkokursseja, mutta ovat omaksuneet sitten näitä asioita osaksi sitten omia opetusohjelmiaan. Ja sitten Sari tuossa jo mainitsikin, että menetelmäkoulutuksen kouluttajia on tällä hetkellä 10. Sitten vähän osallistujien työaloista. Terveys- ja sosiaalialalta on suurin piirtein yhtä paljon, taisi olla 1% enemmän nyt terveysalan opiskelijoita. Jos tämä olisi tämä kuvio tehty nyt vaikka 2 tai 3 vuotta sitten, niin sosiaalialan opiskelijoita olisi ollut yli puolet varmasti. Että toinen tämmöinen trendi tässä on tämä, että terveysalan ihmiset yhä enemmän ovat löytäneet tämän rahapeliaiheisen koulutuksen. Ihan alussa niin rahapelaamiseen erikoistuneessa työssä toimivat kävivät kovasti näillä kursseilla ja sitten siellä on tätä opetushenkilöstöä ja nuorisoalaltakin. Etelä-Suomesta on eniten osallistujia ja väkeäkin täällä on enemmän, että se on varmasti suhteessa ihan oikein Länsi- ja Sisä-Suomi siellä sitten. Sitä olen joskus ihmetellyt, että miten tuo Lounais-Suomi on noin pienenä tuolla, mutta ehkä se joskus ratkeaa, että mikä siihen on syynä. Ja siellä on sitten vielä, se on varmasti itsestään selvää, että naisia on enemmän, niin kuin sosiaali- ja terveysalan henkilöstöä tämä suurimmassa osassa on, ja työsektoreista sitten julkisella sektorilla eniten. Mutta myös yksityiseltä ja kolmannelta sektorilta on väkeä. Vaikuttavuudesta ei uskalla tällaisessa kentässä sanoa paljoakaan, koska on niin monia tekijöitä, mitkä voivat vaikuttaa asioihin, mutta ehkä uskaltaisiin puhua myötävaikuttamisesta. Verkkokursseilta on systemaattisesti koottu palautetta ja siellä on, voi sanoa, että se on ollut ihan jatkuvasti niin, että tämä hyöty omalle työlle on koettu hyvänä. Ja samoin tuo oppimisaineiston taso, että yleisestikin ottaen ne palautteet ja arviot ovat olleet todella hyviä, että aina sitten tulee kyllä moitteita ja kehittämishaasteittakin, mutta ne on enemmän sitten yksittäisiä ja aina ne otetaan huomioon. Ja jossakin teknisessä toimivuudessa ja muussa saattaa olla sitten
ongelmia ja linkkien toimivuudessa. Ja tuossa on nyt otin yhden A-klinikan sosiaaliterapeutin palautteen, joka spontaanisti lähetti palautetta 2013. Mielestäni kurssi toimi verkkokurssina vallan mainiosti. Itselleni konkreettisimmat hyödyt olivat kurssin mukanaan tuoma laaja tietopaketti, jonka tulostin itselleni kansioon, jotta voin siihen myöhemmin palata tarpeen vaatiessa ja kysymysten noustessa työn myötä. Toinen tärkeä vaikutus oli näillä tehtävillä, jotka lyhykäisyydestään huolimatta saattoivat moneen kertaan kevään aikaan pohtimaan peliongelmaan liittyviä kysymyksiä ja mikä tärkeintä tuota omaa työtapaa ja sen toimivuutta tavoitteisiin riippuvuudesta vapautumiseen nähden. 2 seurantakyselyä olen tehnyt. Toinen oli 2010 ja siinä oli vastausprosentti erittäin hyvä, koska oli vasta 2 kurssia ollut ja se oli vuoden kuluttua siitä, kun kurssit oli toteutettu. 2014 oli sitten jo satoja ihmisiä ja vastausprosentti tipahti sitten jo aika paljon, mutta molemmissa kyselyissä siellä oli 7 vai 8 väittämää, niin nämä 3 nousivat ja taisivat olla vielä samassa järjestyksessäkin niin niiksi, jota oli, millä tavalla opiskelu oli koettu. Et se oli vastannut hyvin ammatillisia tavoitteita, sitten oli voinut työssään hyödyntää oppimaansa hyvin. Ja sitten tämä oli mielenkiintoinen, että se nousi niin vahvasti, että tämä ammatillinen identiteetti rahapeliongelmiin liittyvässä työssä oli vahvistunut. Että koettiin itse semmoiseksi henkilöksi, joka tekee tällaista työtä. Sitten tässä toisessa kyselyssä kysyttiin, se ei ollut tuossa ensimmäisessä myös, että missä asioissa asiakastyössä sitten tästä opiskelusta oli hyötyä. Ja siellä oli sitten tämä rahapeliongelman luonteen ymmärtäminen, vakavuuden arviointi, tunnistaminen, puheeksiotto ja sitten varhaisen tuen antaminen. Monella työtehtävät ja työn sisällöt olivat myös muuttuneet. Se, mikä ei ollut juurikaan muuttunut, oli palkkaus. Sitäkin kysyttiin, mutta muistaakseni 1-2 oli pieni muutos siinä. Tässä yhteydessä, ennen kuin viimeisen diani näytän, niin kysyisin ihan, että kuinka moni teistä on ollut jollakin verkkokurssilla opettajana tai opiskelijana? No turhaahan minä teille puhun sitten. Täällähän on nyt ainakin 1/2, voi sanoa näin. Joo, mutta se onkin sitten tämä viimeinen dia sitten hyvä jatko sille, että eväitä saa koulutuksesta, mutta oppimisprosessi jatkuu. Eli kun rauta on sepän opettaja, niin se, että me itse työskennellään joko asiakastyössä tai kehittämistyössä näiden asioiden parissa, niin se sitten vie sitä oppimisprosessia syvemmälle ja eteenpäin. Kiitos.